sponsorina Aldus, ryhmä ylämiverisille 2600 lähtöä etaan käsiohjelman mukaisena. Niin on de loppet, start bilen i rörelse. Ja 9. lähdön 6.75 kohteen starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään. 2. Sirius Mank vahvasti liikkeelle hakee johtopaikan. Kiihdytyksen laukkaavat 1. Apropo Esi ja 2.9. Valentin Ladei. Ollaan ensimmäisessä kaarteessa ja kärkipaikkaa lähtee kyselemään 6. Dransi ja se saa sen suosiolla. Näin 2. Sirius Mankin johtavan kantaan. Sitten 7. Part 2 toista rataa pitkin. 1. Apropo S hylätään pitkä laukka. Numero 1. 9. lähdössä. Toto 76. kohteessa, Toto 03. kohde ja Troikka lähtö tulee etusuoraan ja 6 Dransi, se kellottaa avauspuolikkaan 15.0. Kolmannen kautta kiertää johtavan rinnalle numero 3 Etualdo Nurdo, joka on lähdön pelisuosikki, johtavan takana 2 Sirius Manka, toisessa parissa 7 Part 2, kolmas pari 10 El Aside, 12 Jaguar Point. Neli Hunters Hero ravaa neljännessä parissa ulkona, 5. ulkona puolestaan 11 Donatto Luukka, 6. ulkona 8 Pietro Sin, pääporukka on 5 Benito Kievitsov ja 9 Valentin Ladei, kun karrutaan takasuoraan ja 6 Dransi johtaa rinnallaan 3 Etualdo Nurd, 3. suosikki kärjessä ja suosikki rinnalla ja tälle kaksikolle 1000 metriä ravataan aikaan 17.0. 19.5 oli toinen puolikas ja 1,5 kierrosta matkaa maaliin. 6 Dransi siis kärjessä, 3 Etualdo Nurd johtava rinnalla, johtavaa seuraa 2 Sirius Manka, toisessa ulkona 7 Part 2, kolmas ulkona 12 Jaguar Point, kolmas sisällä 10 El Acid, neljäntenä sisärataa pitkin 5 Benito Kievitsov, neljäs ulkona 4 Hunter's Hero, viidennessä sisällä 9 Valentin Ladei, karrutaan etusuoralle, 11 Donato Luca ravaa viidennessä parissa ulkona ja etusuoraa tullaan ja sopuisesti mennään pari jonossa. 6 Dransi johtaa 3 Etualdo Nurdon sen rinnalla. Viimeisessä ulkona juoksee 8 Pietrasin, kun viimeinen kierros käynnistyy. Johtavan takana 2 Sirius Manka ja 7 Part 2 toisessa ulkona. Ja nyt käännetään kireihin. Kolmatta rataa pitkin, kun on 8,5 metriä matkaa maaliin. 7 Part 2 kolmannen kiertoon saa kirjaperänsä numeron 12 Jaguar Point, 4 Hunter's Hero ja 11 Donato Luca. Ja viimeistä kertaa takasuoraan 6 Dransi lisää kärjessä vauhtia. Sen tuntumassa tulee toista rataa 3 Etualdo Nurd. 7 Part 2 kiertää kolmatta ja toinen 1000 aikaan 17.5. Hieman on reilua 17 menty 2 kierrosta. Lähdetään viimeiselle 500 metrille ja 6 Dransi jatkaa kärkipaikalla. 7 Part 2 on kiertänyt sen rinnalle. Johtavaa seuraa nyt 3 Etualdo Nurd ja kolmannella kärjen rinnalla 12 Jaguar Point. Ollaan kartumassa loppusuoralle ja kärjessä jatkaa 6 Dransi. 7 Part 2 olisi yllättäjä Toto 75 peliin. Kolmossuosikki johtaa 6 Dransi. 7 Part 2 haastaa rinnalla. On saamassa yliotetta. Siirtyy kärjen kun 100 metriä matkaa maaliin. Hyvässä kirissä on ulkona myöskin 12 Jaguar Point. Ykköseksi 7 Part 2. Dransi on kakkonen. Jaguar Point 3. Ykköseksi 7 Part 2. Tulojärjestys on 7, 6, 12. Shu 6, 12, Ordningsvälteni Mål ja voittajan kilometriaika 17.0.
Tänne vain Artsi korokkeelle kiipeähän. Ensin saat höyryä vähän juotavaa, sen jälkeen tulevat onnittelut. Part 2 oli Aldus Haaste-divisioonan voittaja. Artolla vähän kaksivaiheinen viikko. Hän kävi maanantaina Joensuun raveissa. Siellä Timanu Arilla ajoi ensin. No tuli laukka ja sitten tuli vatsa aika kipeäksi ja loput ajokit jouduttiin vaihtamaan. Mutta sen jälkeen kulkenut hyvin. No sen jälkeen on mennyt ihan hyvin. Että silloin oli kipeänä kyllä. Että oli jo mennessä, että olisi pitänyt jättää matka kesken. No mutta ravimies on kova sisuinen. Ei sitä noin vain kotiin jäädä. No ei jäädä. Välillä on niin kova päin, ettei meinaa tajuta, että hellitä jo. Tänään pääsette Partun kanssa toiseen ulos. Mitäs tuumit silloin? No tuumin silloin, että vähän riskillä läksin, mutta yleensä mä oon lähtenyt aika varovasti sille, antanut lähteä sen, miten se lähtee, niin tänään sitten pyysin tuossa ensimmäisen kerran. Mä ajattelin, että kun oli niin ulkona toi paikka, että päästäisiin johonkin hyvään paikkaan, ja sitten päästiinkin hyvään paikkaan. Siitä sitten suosikki Etoile du Nord tosiaan kiersi siihen eteen. Miten tuolla takasuoralla, mitä siellä ajattelit, kun kirin lähdit? No ei mitään, mun hevonen tuntui koko aika hyvältä ja annoin mennä sen siinä. Ja sit mä rupesin katsoa, että ei Ilkan hevonen enää tuoreimmillaan ole, että seuraava uhri on Pekka. Ja hänet skalppeerasit tuossa maalisuoralla. No näinhän siinä kävi. Kerro vähän tästä Part 2:sta. Ainakin nappisarja olit löytänyt ihan pennilleen, 20 000 euroa. No joo, harvoin se tälleen sattuu, että se meni ihan eurolleen. Kauan se ollut sinulla? Se nyt on ollut toista vuotta, puolitoista vuottakaan se nyt on ollut mulla. Millaisilla tiedolla se tuli? No aika vähän sillä, että ei mitään, että Vorsin Mikalta sen verran tiesin, että Mika sanoi, että kyllä se ihan ok hevonen on, mutta että silloin oli silloin niitä ongelmia aika pitkään, että ennen kuin se lähti menemään ja nyt se on sitten menee hyvin. Viime kausi oli hieno, 17 000 euroa, mutta jäikö siinä vielä vähän jossiteltavaakin? No joo, kyllähän siinä jäi. Että kyllähän siinä euroja paljon hävisi just siihen, että kun niitä ongelmia oli. Ja sitten se loppuvuosi alkoi olla vasta sitä parempaa. Että kyllähän siitä jäi silleen jossiteltavaan. Sukua on kuin aatelisella tällä Parttuulla. Kyllä isä ja emä eivät kalpene. No ei kalpene. Sukua on kyllä, että ei siitä jää ainakaan kiinni. Eli odotuksia on tulevaisuudessa aika paljon? No joo, kyllä siitä on odotuksia aika paljon, että kuitenkin se on suht kohta helposti voittanut näitä lähtöjä, että niin kuin tänäkään, niin kyllä sille muutama merkin tuossa annoin, mutta aika helposti kuitenkin. Muutakin tuntuu aika hyvin menevän sinulla. Viime vuonna ennätysvuosi yli 50 voittoa ja Coming Captor, mielenkiintoinen nimi tallistasi, voitti torstaina. No joo, että viime vuosi meni hyvin periaatteessa koko vuosi. Ja nyt jo aloitti Coming Captor, aloitti torstaina Lahdessa. Ja siitä on ollut jo odotuksia, mutta sillä on ollut jo niitä murheita. Ja se on aika iso hevonen, kasvu aika pitkään. Ja tuli niin iso hevonen ja vähän murheita muitakin. Että se ei ole kyllä päässyt näyttää sitä, mitä sitä on odotettu. Se nimi pannaan mieleen. Tänään on saatu nuoria uusia voittajia 75 tasolla. Arto Laaksonen, sinä olet todella kokenut kehäkettu. Minkälaisia ohjeita annat nuorille, jotka tämän lajin pariin ovat tulleet ja aikovat tästä ammatin hankkia? Kova laji, mutta kovasti kun tekee työtä ja uskoo itteensä, niin ja sitten kun käy vähän sitä hyvää tuuria, niin eikö se sillä mene. Se palkitsee juuri tällaisena hetkinä. No näin on. Onnea. Kiitos.